Först, hur mår du? Ja, mår jättebra. Tack så mycket. Okej. Ja sitten, milloin aloitit pelaa jääkiekkoa ja missä? No mä olin silloin 6V, kun aloitin Sveitsissä pelaamaan. Mun veli täällä Jyväskylässä sisällä. Tuli Sveitsissä kanssa pelaamaan jääkiekkoa ja se oli mun ainoa suuri idoli. On vieläkin tänään. Sen takia mä aloitin nyt kyllä pelaamaan jääkiekkoa. Joo, ja sä oot pelannut aika paljon ympäri maailmaa, niin olisiko jostain niinku parhaimmat muistot jäänyt Jenkeistä tai sitten Sveitsistä tai... Mä olin totta kai kyllä Jenkeissä siellä OHL, se oli kyllä yksi tosi hieno vuosi. Vähän väärin eri kulttuuri, tosi hyvä jääkiekko, mutta nyt tässä Suomessa niin on kyllä mahtava olla täälläkin, että tykkään hirveästi Suomen jääkiekosta, on tosi hyvä pelata täällä. Okei. Okay. Miten sitten, miksi maalivahti? Hyvä kysymys. Ei, mutta maalivahti. Maalivahti on niinku eniten niinku responsibility. Ja ennen kuin mä olin hyökkäjä, niin sekin oli ihan hauska, mutta jotenkin siinä tuli sitten vaan enemmän sitä maalivahti juttuja. Että se on niin erikoinen peli kuin ulkopelaaja, niin sitten mä oon tullut sellainen fiilis. Tää maalivahti homma, se on niinku mun juttu. Okei. Okay. Sitten Weinstein Bobin. Ich glaube, Henrik Lundqvist ist mein Lieblingstorhüter zurzeit. Er ist einer der besten Torhüter der Welt und spielt mit einer super Technik. Und ja, er ist einfach ein guter Torhüter. Loppuun vielä. Sveitsiläiset on tunnettuja kelloistaan, niin onko sulla kuinka monta kelloa ja osaatko rakentaa kellon? Ei mulla ole oikeesti yhtään kello. Mä en oo semmonen ihminen, joka käyttää kello, mutta mä oon niinku aina hyvissä ajoissa. Että toimi vähän niinku Sveitsin kello, että pitää aina olla hyvin ajoissa täällä ja kaikkea. Että... Ja rakentaa kello en osaa kanssa, on kyllä aika vaikea, että siihen pitää kyllä olla spesialisoitu aika monta vuotta. Jep, kiitoksia. Kiitos.